Moi! Eli mulla on saatu nyt ihania uusia petsejä ja tavaroita. Niin, ne on ihania kyllä. Ja me näytän ensin petsit ja tässä tulee nyt ensimmäinen. Tässä on tämmönen ihana pupu, joka liikuttaa silmiä. No, näin. Se on tämmönen aika hyvä kuntoinen. Silmässä on vähän kulunut, mutta se on kyllä hieno petsi. Ja ei kyllä yhtään haittaa, vaikka siinä onkin pari tommoista likakohtaa. Mitä? Tällainen ihana mustekalapetsi. Siellä lukee tuossa LPS. Ja sitten sillä on ihana rusetti ja sillä on tarrasilmät ja ihana kiekura. Sitten on tämmönen lisko. Sillä on livaset silmät ja tämmönen suomut, jotka hohtaa tuolla teesti. Vähän niin kuin joillain petsillä hohtaa. Sitten, joo. No tässäpä ei ole mitään muuta sanottavaa. Mutta se on söpö. Tällainen söpö pupu. Ja sillä on ihana katse. Tällainen. Sitten on tämmönen tosi hieno papukaija, jolla on lasisilmä. No en nyt silleen lasia, mutta tämmönen. Sitten tää on silleen aika vanha petsi, kun aattelee, ettei kaikilla kuitenkaan ihan tämmöistä oo. No joillain on. Sillä on vähän tullut punaista tolleen, sen väriä, mut tämmönen petsi. Näitä meillä on 2. Ja tää on tosi söpö ja sillä on ihanat kukkasilmät. Sillä on hauska tää saparohäntä. Tämmönen petsi. Ja jälleen kerran ollaan saatu taas lumikko. Ne on tosi ihania. Sillä on nenä vähän kulunut. Tossa on jälkeä. Tässäkin on jotain jälkeä. Tuossa kädessä tai siis tassussa. Ja tää on kuitenkin aika aidon näköinen lumikko. Ja tää on söpö ja toi lika ei yhtään haittaa. Ihana lumikko. Näitäkin meillä on 2. Ja tää on erikoisen puhdas. Siinä voi olla ihan pikku viiva tuolla. Sillä on ihana tassu tälleen söpösti. Tällainen. Sitten tämmönen erikoisessa, siis niin kun en ainakaan itse ole nähnyt tämän muotoista koiraa ainakaan hirveästi missään. Ja tämäkin on tosi suloinen ja sillä on tommonen LPS-merkki. Tommonen missä on tassu ja se lukee LPS. Sillä on tommoset merensiniset silmät ja tämmönen söpöt viikset. Ja tää on myös tosi puhdas. Mä en ainakaan ole itse tässä nähnyt vielä mitään likaa. Tällainen söpö kissa. Siellä on suuret silmät ja sitten siellä on tuossa apilakuvio. Ja sitten sillä on tällainen ihana kuvio tässä. Tällainen söpöläinen. Ja sitten sellainen vähän harvinaisempi. Kettu! Tämä on tosi ihana kettu ja mä tykkään tämän väristä, kun harvoin tämän värisiä petsejä on. No, kyllähän tämän värisiä petsejä on, mutta niin. Sitten sillä on korvassa vaan pieni valmistusvirhe ja hännässä vihreä viiva. Näkyykö kamerassa? Näkyy. Sitten tuossa onkin joku pieni piste. Mut tää on myös tosi puhdas ja ihana petsi. Ja sitten me näytetään ne tavarat. Tämmönen rusetti, jossa on mustia palloja ja muuten sen valkoinen. Tavallaan niin kuin itse tehty, mutta ei silleen. Näyttää petsiltä näyttää petsin päässä tällätteeltä. Tällainen. Meillä on tämmönen toinenkin, mutta kuitenkin.
Se on ruoka-automaatti. Sitten kun tästä tekee tälleen, niin sitten sieltä tulee ruokaa, mutta sen sisällä nyt ei ole ruokaa. Tässä on tosi söpöt pähkinät. Nämä Betsien ruoat on tosi ihania ja söpöjä. Ja mä näytän nyt, miten se automaatti toimii. Tämmöset siis. Tässä on tällainen arkku. Sen saa auki tästä. Noin. Ja tää on läpinäkyvä. Tosi söpö kaakao, jossa on kermavaahtoa päällä. Tämmönen pinkki muki. Tässä ei näy ihan, no näkyy jotenkin. Tässä on sellaiset kuviot. Pienet kuviot, mutta tosi söpö ruoka taas. Sitten on tällainen söpökakku. Se on suklaakakku. Se on vihreällä lautasella. Sitten on tämmöiset kukat, vaaleanpunaisia, ihania, söpöjä kukkia, nasukukkia. Joo, mistäköhän mä sain nasukukat mieleen? Ehkä sen takia, koska nasu on vaaleanpunainen. Ihan sama. Tämmöiset pupunkorvat. Me nyt testattiin nää tälle possulle. Ja se on kumilenksulla kiinni. Sitten on tämmönen rusettipanta. Se näyttää täältä Betsin päässä. Tämmönen. Tässä on tämmönen pöytä, missä on auringonvarjo. No, tässä ei ole mitään muuta kerrottavaa. Sitten on tämmönen skeittiramppi ja skeittilauta. Jee! Sitten on tällainen lompakko. Ja sitten kauppalaukku. Ei kun siis kauttalaukku. Sitten on tämmönen sänky, jossa sitä kuuluukin nukkua. Tämmöset. Lemmikin ruokaa. Sitten tässä on tämmöset luut. Toinen on oranssi, toinen on valkoinen. Nämluita! Ja tässä on tällainen hieno simpukan puolikas. Se on turkoosi. Ja kaikkea muuta tollasta. Tämmönen luuta. Ruokaa. Kilpikonan kuori. Tollanen. Tämmönen tulirengas ilman tuulta. Kassakone. Juoma. Ja portti. Tämmöstä saatiin tällä kertaa. Niin. Moikka!